odotetaanko me muita vielä? Mä en vaan laittaa piksut päälle. Joo, mene vaan. Mä käyn värissä. Ai kävit? Tuliko hyvä kerros jo? Tuli. Mun ei tarvi mennä enää illalla. Ai, tuli niin hyvät Joo. peitteet. Tarttu. Okei. No me vaihtamme tulla perässä. Mä uskon, että Elinalla on sama homma edessä. Mulla on kylmä. Yes. Se oli varmaan matkalla. Joo. Mut ei mitään, vaan tonne alas vessoihin asua vaihtamaan. Joo. Menikö matka hyvin? Meni, piti vähän pysähtyä pari kertaa, mutta oli Pissalle! pissalle ja nyt ollaan täällä. Jes, me vaan siitä heti sisään ja portaat alas. Ja sit heti vasemmalle. Niin, joku meinasi, että se tekee Toptanillakin. Tekeekö se Toptanilla väriä? Vai pelkällä Protonilla? Ei sillä ole Protoni. Toptania? Ei kun mä en tiedä, missä sillä on omat. Ai. Joo. Sillä sitten. Kauhea nälkä. Sonja on liittynyt joukkoomme. Olemme vahvasti etuajassa. Haluat söit ja lusikoita. Joo, sillä menee ihan niinku valot poikki. Sitten menee niinku poikki joku päässä ja sit kohta mä tsemppaan taas. No niin, nyt. Ja sit, näin. Joo, se menee ihan levy poikki. Lavalla. Tää oli tämmönen hidaskääntyminen, kun mä mietin hetken. Se on ilme, että se oli tämmönen. Joo. Anteeksi mitä? Oltiin ekana. Hypätykset tähän väliin, eli tosiaan ollaan Lahteen saavuttu. Alkaa olla jo aika lailla ilta. Ja rekisteröinnissä ollaan oltu kisaajien kanssa. Ja huoltaja on tulossa mun kaveriksi tänne piakkoin. Ja kaikki meni oikeastaan hyvin rekkarissa. Me oltiin ihan ensimmäisiä siellä. Että päästiin vähän niinku suoraan, että menikö siinä ehkä 5 minuuttia. Semmoinen hauska juttu siinä kävi, että Marika tosiaan mitattiin ensiksi pikkasen vikaa. Että se oli eri sarjassa yhtäkkiä, mutta sitten onneksi se itse niin hoksessa ja rupesi miettimään sitä, että menikö tää nyt oikein, niin Marika kävi sitten vielä uudestaan mittauttamassa ja sitten saatiin oikea sarja, ettei menty niin sanotusti väärään sarjaan. Mutta joo, jes, nyt tänä iltana ei mitään ihmeellistä tapahdu. Marika tulee tuossa Riikan kanssa ja tuo hänet tänne samalla kun tulee kuntotsekkiin ja katsotaan kuntoa ja sitten päätetään se iltapale ja sitten hän meneekin nukkumaan ja huomenna aamulla me lähdetään sitten 3 kisapaikalle ja bodyfitness on aika aamusta. Tuolla NFE:ssä oli aika erilainen toi takatila nyt kun se oli viime vuonna, että nyt oli vähän tommonen 2021 vuoden tyyli, niin jänskättää vähän miten se tulee toimii, mutta eikö se siitä. Ehkä se takatila oli vähän pienehkön oloinen, että toivotaan, että mahutaan sinne. Hyvä, mutta odotellaan toi loppuporukka tänne kuntotsekkiin, niin saadaan lisää matskua. Harmaa, kun mä en osaa tällä muutenkaan mihinkään. Se katosi multa rautatieasemalla. Mä en todellakaan osaa sanoa, että missä mä olin. Otatko sä ne kalat, Riikka, tänne ei saa sinne tilaa? Todellakaan tiedä, että missä mä olin. Multa ei kyllä kannata kysyä, että missä mä oon. En tiedä. Ehkä Lahdessa. Ehkä me laitetaan sunkin juna vähän myöhäisemmälle vielä sunnuntaina. Siis joo, mä ajattelin, jos mun pitää varmaan lähteä. Mä sanoin jo, että mä voin viedä sut sinne, niin... Niin, sä tietysti voi sulla yksi. Koska mulla nyt ei ollut mitään muuta. Auta, mulla on kuuma. Toisella on kuuma ja mulla on kylmä. Anteeksi. Munkin tuli jo kylmä tossa, kun oli hetken. Tästä on aina vähän hankala, liian suora valo, ei oo hyvä. Avaa se vessanovi, se on parempi. Se on tuo sivuvalo. Noin. Ja kyllä paremmin kuntoon. Sitten mä voin lähteä maassa. Kuulostaa, että sä et päästä ittees helpolla tai sillä aina kun sä puhut esiintymisestä, niin tuo on fiilis, että... Ei toi mun mielestä liian kuivaa, mun se on just hyvä. Ja päättää viettää sen... Kun on iltapala, niin se pysyy aamuun. Niin sä oikeesti Käännös oikea. olet sydämessä sitä, että näiden ihmisten... Et kyllä sä niinku tommosena varmaan haluaisit lavalle mennä. Sekin mies näyttää. Niin. Joo, ei näin. Ihan pirun hyvälle. Joo, ihan niinku parasta mitä mä oon nähnyt.
Et jännä, että nuo jalat nyt kiristyi eilisestä, kun ne oli vähän semmoset nesteiset. Mä mietin, että miten Mutta jalat ylös. Joo, niin nyt, nyt ne ei oo sellaiset kuin eilen. Ne oli eilen ihan rasitusnesteiset. Käännös oikein. Mut sun kroppa niinku tosi nopeasti muuttaa niinku muotoa. Siitä mä tiedän, että se ei oo tyhjä, kun sä puristat reidet, ne pysyy. Niin. Ne ei lässähdä. Oi, kato nyt tuota pakaraa. No kun mäkin haluan tommosen pakaran, mikä näkyy edestä. Tolleen. Joo. Tästä tuli ne vähän sivuposerastus. Hyvä. Mut sillä ei ollut persettä, mut nyt sillä nyt kommenttoi persettä. Siis toi on niinku ihan sikahyvä. Ja se on niinku vielä terveen näköinen tommonen fysiikka, että se ei oo niinku, se on riutunut, vaan se on nyt tosi hyvä. On. Vau. Jee! On kyllä hyvä fiilis. On hyvä fiilis. Joo, kyllä itelläkin on kyllä ollut. On ihan sika hyvä. Näyttää ihan pirun hyvältä. Niin näyttää. Se näyttää just sellaiselta, että sussa on niinku finaaliainesta. Et siinä ei tarvita muuta kuin, että se line-up on sellainen, että se sopii sun fysiikalle, koska... Eikö oo? Niin, siinä on niin vähän virheitä. Niin vähän oikeesti. Että niin, nyt vaan menet nauttii, ei oo niinku... Nyt siis ihan sairaan hyvä. Mä odotan kyllä innolla huomista, että kyllä se on nyt niinku noin vakaa kuitenkin, että mä ajattelin, että se on niinku tosi kuiva, mutta ei toi ole just semmonen kiinteä linjakas, että se ei oo semmonen Niin, ja sitten kun läppärä. saa painetta tonne olkapäin. Nythän sä oot maannut koko päivän, niin se näyttää tyhjältä. Mut Saanko hyvä. ottaa nää pois? Joo, saat. Mulla on niin tämmönen lahja. Ei toi on! Kun sä avaat tän, kun sä avaat. Koska... Kokeile avata. Koska meidän huoltaja sai tämmösen Minkään takia, Riikka, sä sait tämmösen En mä tiedä. Kuka laittoi viestiä, että Jaana syötti kaikki salmiakin? Niin, Jaana syötti viimeksi Hämeenlinnassa Tiinialle kaikki mun salmiakin, kun mun piti, mä en saa... Noniin, nyt on velka maksettu. No siinä ja siinä. No joo, kiitos. Syöt sä nää huomennakin? Sä voit syöttää ne mulle. Niin, Marikalle. Niin siis se on huoltajan laukku, Niin. eikö sä nyt tajunnut? Mutta sitten kun Syöt kaikki ne mun mulle. odota täällä. Mä voin vähän maistaa. Joo. Onko sä varma? No niin, katso sitä. Mulle. Riikalle. On muutenkin niin ruuti. Ei muuta kuin mahtavaa kisaviikonloppua. Täällä ei ole ketään muuta. No miltä nyt tuntuu kunto? Ootko yön aikana saanut sellaisen fiiliksen, että nyt on hyvä kisapäivän kunto? Joo, ei. Ei. Oliko suonia? Ei niitä ei ole näkyvillä kyllä nyt laisinkaan. Ne on... Onko vatsa toiminut? Ei joo, pitää ensin juoda kahvia. Joo, meillä on täällä. Tätä ei varmaan tiedä, ikinä käytetty tää kahvikeita. Tää on niin siisti. Voiko näin puhtaaksi saada? Mut joo. Aamun avaus. Marika laittanut kunnon 4. Ja laittoi kyllä ihan, sori Marika, mutta laitot ihan saatanan paska kuntokuvat, mutta sä nyt tiedäkin jo, mä oon jo kommentoinut tämän. Että niin, mä näytän teille esimerkin, minkälaisia kuvia ei saa laittaa, jos nyt pääse livenä paikan päälle. Tämmöisiä pimeitä höttöjä ei lähetetä täällä. Näistä ei näe yhtään mitään. Edes suurennuslasilla. Et, tosi huono. Mutta mä nyt yritin parhaani. Onneksi laitoit sitten vielä se extra videon edes niistä jaloista. Mut joo. Eilen jo katsottiin Aupalla ja nyt rangaistuksena et saa sitten niinku siihen Kateria kakkoseen hirveästi ruokaa, kun mä en näe mitään. Katsotaan kisapaikalla. Mut Marikalla oli niin kiireinen aamu, että se ei kerkeä tänne käymään, niin että se meikkaa osan itse ja sitten se meni Ritalle meikkiin ja väriin.
Mialle ja tuntuu olevan minuutin aikataulu, niin mä totesin vaan, että nähdään sitten kisapaikalla. Jaananannas, Riikanannas. Kyllä huomaa, että mulla ei ole mitään aktiivisuutta, niin meillä on ruokaa. No niin, vihdoinkin Sonjakin heräsi, saadaan katsoa senkin rapsa. Oho, kamera ei ihan tarkentanut, no niin. Mut joo. Ekasta tankkauksesta vähän paino nousi Sonjalla, mutta mä vaan sitten ajattelin, kun se näytti siltikin tyhjältä, että ei vittu, me tankataan vielä, sori Kiroilu, että tankataan vielä toinen päivä, vaikka se paino nousi ja kyllä kannatti. Että kyllä se kiristyi vaan ja uusi matalin paino, että nyt vielä nostaa ruokaa. Mutta näyttää oikein hyvältä. Tässä nyt niin kuntotsekki vaan videolla tulee, mutta pakarat lohkee ja sitä rataa. Loistavaa Sonja. Ja vielä tulee tupeenkin, niin tässä on niinku mun huoltajavälineitä. Eli tämmösiä värijuttui. Tämmösiä. Ja sitten tulee vielä kamerat tietysti. Niin. Näillä mennään. Niinpä. Ja tämä, en mä tiedä. Riikan laukussa siellä on paperia ja pissakippoja. Joo, kisaaja ei ole vielä, mutta me ollaan jo täällä. Hätähousut. Ei, tällä kertaa on tämmönen 2021 vuoden rakennelma, eli täällä on 2 messualuetta ja tuossa keskellä on sitä lava. Niin. Mutta tuolta mennään nyt tupiin sitten. What's the camera? Eikä ei vittu kato. Persettä vaan näyttää. No joo, löysimme kilpailijan nyt. Menemme tonne takatilan härdelliin ja siellä ei saa kuvata, niin pitää sammuttaa. Paitsi jos osuu vain Marika. Stuukahan Marikan siksi. Johan rupii ottaa siellä päällä pois. Mä osaan käyttää tollasta. Ei se haittaa. Kyllä se hetken kuvas. Se tulee mitä tulee. Kun se on vähän iso. Hyvän näköinen on selkä ja aukesi hienosti. Siellä paikasta parhaiten se erottuvuudet, niin kyllä mä twistaisin naisellisesti sitä. Marika Rantala, Hyvä Marika! Kuusamo. Tiia Kuusela, Optimalli, Koulata-Malli.
ensimmäiseen vertailuun kilpailija 42. Hyvä Marika! Loistavaa! Taistele! Ympyröikö ekan? Onko se? Yes! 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 It's a circle! Pitää mennä tarkistaa vielä, mä en uskoa tätä. Nyt johdataan kyllä! Sainko ton videolle? En mä tiedä sainko! Minä sain! Kohta Riikka ratkee! Nyt tulee tänään! Suuria tunteita! Mä ainakin vaan ihan hiestä märkää vilutareet menee. Niinku todella nätisti erottuu kaikki, kun on niinku tumma väri. Mulla oli paljon oranssimpi silloin. Se oli semmonen ihan punainen hyvä. Mä katsoin, että tuolla oli jo jantana värillä käyneitä, niin oli jo harmaita niinku selkiä pilkukkaita. Joo, harmaita ja vihreitä tai punaisia. Et ei enää, kiitos. On tässä, että päästään finaaliin. Sometetaan. Joo, mä sometaan. Ladataan laitteiden ja omia akkuja. Pahin jännitys on ohi ja seuraava odotellessa. Jes, lähde sieltä. Joo, ja nosta olkapäät. Jes. Lantia. Noniin. Ja sitten. Päiväkirjan tunnustukset. Marika tunnusti juuri, että se on maistellut kielen päällä herkkuja. En mä oo maistellut, ei se voi laskea kyllä yhden käden sormilla, että mähän teen kakkuja kahvilalla, niin ehkä on saattanut sormi mennä pariin kertaa. Jo vahingossa sormi uponnut aina näin. Voi vitsi, kun sormi upposi, ei tätä voi pestä ja slurps, niin jännästi vaan mennä suuhun. Tai sitten ne vispilät. Niitä ei voi laittaa pesukoneeseen ennen kuin en oo tehnyt. No nyt mä tiedän, sen takia on vähän vielä pohkeissa rasvaa. No niin muhevat ne pohkeet, että siellä on jossain alla vielä joku pieni kerta. Aakeli, jos se on siitä kiinni, niin. Jännää, Marika lähtee nyt finaaliin. Meidän pitää tässä messualueen läpi aina tonne mennä, niin mutta nyt mennään kannustaa se, että saadaan hyvä pysti. Numerojärjestyksessä 48 Marika Rantala, Team Profit Seinäjoki.
pisteellä 19 sijoittuu kilpailija numero 48 Marika Rantala. Hyvä Marika! Tiukka, helvetti, muutama pisteen! Hyvä Marika! Saakeli! Siis ajattele 19 pistettä ja seuraavalle 17. Melkein vittu vämmän paikka, vähän vituttaa! Toki on. Siis on kaikenlaisia täällä. Mutta Vihdoinkin! Me saadaan karkkia! mutta nää on. Foodke! Nomi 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 nom! Elä nyt niin kiroile kauhiasti. Joo, nyt ei pilata tätä hetkeä, niillä on pyhä hetki. Kädet haamua ennen kuin suu on edes tyhjä. Kirkastaisi joskus, mutta Älä nyt. tässä on. Niin. No ehkä se ymmärtää jossakin vaiheessa. Milloin on mun vuoro? Mahtavaa. Noin, piti käydä vielä katsoa Sonian kunto. Ja nyt me lähdetään sitten syömään vielä ja juhlistamaan Marikan hienoa sijoitusta. Ja sitten alkaa kuulkaa huomenna 4.30 seuraava kisapäivä taas, että sitten mennään taas uusi päivä. Mutta nyt alkaa olla aika takki tyhjä, että Marika nappaa mut tästä kyytiin ja mennään jotakin syömään, koska tämän päivän ruokailut on oikeasti tosi heikot. Meillä on alkanut päivä 2. Pikkasen on kiire tää aamuaikataulu, niin tässä nyt yritetään saada mahdollisimman valmiiksi Sonia, koska takatilassa on varmaan hirveä ruuhka. Ja sitten vasta lähteä tonne kisapaikalle. Elina ja Kati siellä onkin jo. Ja tästä nyt kaikki kamat joukkoon ja sinne yrittää tunkea näiden laukkujen kanssa. Tämä on mielenkiintoista. Pistää sen takapuolta. Sä kattelet sieltä. Joo, ei se on parempi. Ei erota yhtään. On. Joo, se on hyvä. Kudas! Jes, tuosta tuli. Chori. Test. Tänään testataan jolleja ja salmiakki. Meillä oli ennen valma salmiakki. Vauhtikortti. Joo, ja nää oli ihan hyviä. Otatko kunnian? Syödä tämän, eikö siis? Sä söit jo eilen. Mun omat syötiin kaikki, ne oli niin hyviä. Mä yritän olla kuvaamatta pelkkiä rintoja tällä kertaa. No, miltä ne maistui? Saadaanko se tästä jo? Salmiakki. Ai. Joo. Mun mielestä oli parempaa kuin se parempa tämä. Okei. Joo. Mutta mun mielipide. Kyllä sä voit vielä sieltä ottaa. Toinenkin. Paljonko niissä oli niinku ytyä, kofeiinia? Ei näissä kofeiinia. Näissä on sokeri. Okei. Sokeri. Miksi ne on sitten siellä samassa linjastossa, missä ne muutkin on? En mä tiedä. Joo, tässä on yhdessä pallossa niinku 10 grammaa hiilareita, joista sokereita 8. Ei tässä sitten juuri muuta. Eikö mulla kofeiinia? Mä luulen, että ne oli energiaa, vauhtipolleja. Terveyspommi. Suolaa, kaliumia ja magnesiumia. Aha, no auttaa se, ettei kramppaa. Niin. Sonia valmistautuu. Meillä on pieni värishow täällä. Kyllä se tästä iloksi muuttuu. Me ei keritty kuvata sun kisasuoritusta, pitää varastaa jostain striimistä se. Että saadaan ainakin kuvasta. Joo, no hyvä. Joo, meillä oli täällä siis värikaos, Sonia väriliuku pois. Ihan niinku pyyhkäsit niin lähti. Ja sit sillä lähti pakarat ja rupis pohkeet vihertää ja se on ihan eri väri. Ei. Me soitettiin se kisaväriä jällekin, niin se neuvoi sitten, että meikakkaa se. Se on ihan valkoinen tosta. Okay. Mutta oli kivaa, nautin kyllä. Pää vaan räjähti kipeäksi, mutta... Onko se särkylääkettä? Joo. Okei.
Mutta enpä mä nyt oo ihan täydessä kunnossakaan ollut niin tässä. Mutta ei niille voi mitään ja hyvä kokemus ja tosi kovia kisaa. Ja niin kuin mä tiesinkin, että NFP on hemmetin kova kisa ja mulla on kuitenkin se pääkisa, mihin mä nyt oon ajatellutkin koko ajan. Se on pääkisa, kun on ne tulokkaat siellä. Niin ja olihan sulla kaiken maailman terveysongelmaa. Niin, nimenomaan sitä sanoinkin, että kun en mä oon nytkään ihan kunnossa täysin. Niin. Saiko sä muuten niinku sitä asiaa edistettyä täällä päässä? Ei mutta siis mulla on nyt ihan niinku ollut ok ja näin, mutta joo. Katsotaan huomenna. Okei. Mutta jees. Elämä on, niin se jatkuu. Mutta nyt saa syödä. Saatko sä syödä kuitenkin? Joo, kyllä mä tänään saan niinku hallitusti herkuttaa. Me käytiin ensin messualueen niinku koemaistiaiset ja sit siitä eteenpäin. Joo. Alrighty. Se on melkein oma päivä. Kyllä se riittää jo. Kyllä nyt palataan koko rahaa. Sinne lainappiviivalle sitten ne arvon kilpailijat, jotka lainappiviivalla olivat äskenkin. Hyvä Sonia! Kerta kaikkiaan. Pukeutuu vaan villasukkiin ja villahauskoihin. Nyt se kaivaa jo sen nenääkin. Mutta kun mä mietin, että mihin mä mietteisin, että lyö mua turpaa. Niin, väkivalta. Tai mua vähän saa lyödäkin, mutta... Nyt se puri mua melkein. Tätä rautajalle kanssa. Linnun poika. 2. Vähän suolaa, niin heräilee siitä. Nimenomaan ajetaan hyviä. Nää varmaan sun mielestä on ihan sairaan hyviä oikeesti.
Ei harmita enää. Ei harmita kuule. Jo Sonjalla 3. vertailu tänään. Oli kova tasoinen sarja ja aika isoja likkoja. Mutta namit maistuu. Kasvi tuohon pullalla, niin mennään Joo, sitten myöhemmin uudelleen. Pullapäivässä pitää pylly pyöreänä. Tommonen. No hyviä herkkuja Sonjalla, ei voi muuta sanoa. Mä en ottaa kun noita. Ei kun noita, mä haluan tommosen, niitä oli enemmän. Täällä käy muitakin käsiä. Meikäläisen. Se ei ollut mun. Valmentajan etuja. Mä en osaa sanoa miten tää niinku tähän äity, mutta... Riikka, lähdetäänkö käymään tuolla? Heippa! Moi!